Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt STTn kirjainten alla esitetään jotain aivan käsittämättömän törkeätä. Siellä on nämä Lee Andersonit ja, ja muut oppositiohenkilöt, nämä vaalien häviäjät, jotka on koko sote-sotkun järjestäneet. Siis todella kauhean tilanteen järjestäneet. Ja niin, että sinne jo meni puolitoista miljardia ylimääräistä. Sillä piti säästää, sillä piti saada asioita jotenkin paremmaksi tai tehokkaammaksi. Keskusta ei nyt vissi uskalla paljon nyt tulla äänessäkään, eikä. mutta että ajatelkaa. Niin nämä sanoo, että Orpo on nukkunut siellä oppositiossa, kun ei ole tajunnut, että se on alipudjetoitu ja että tuota, että hoitaneet homman niin huonosti, että se ei se ei niin kuin onnistu. Sinne pitää laittaa lisää miljardeja. Ties kuinka monta miljardia, puhutaan jopa viidestä miljardista. Nämä hyväkkäät, jotka on tämmöisen järjettömän sote-uudistuksen, joka on tullut, järjet, tulee järjettömän jo kalliiksi ja tulee vielä kalliimmaksi, niin sitten hän sanoo, että ei sitä voi leikata, kun he on tehneet tämmöisen hölmöilyn. Niin heidän, heidän, he ovat tehneet sen tilanteen, että se sote paisuu ja paisuu ja sen takia ei sitten sieltä saa leikata. Kyllä se vähän niin kuin Orpa sanoi, että hän sitä sotea ja alas, niin jos oltaisiin fiksuja, niin se ajettaisiin jossain vaiheessa alas. Ei sitä mitään ole muuta kuin se on tullut kalliiksi ja tulee yhä kalliimmaksi, eikä se ratkaise niitä ongelmia. Ajatelkaa, että STT olisi voinut tehdä tähän samaan juttuun, kertomuksen siitä, että Li Anderson on ollut sotkua tekemässä sellaista sotea suunnittelemassa, joka ei toimi, joka on alimitoitettu, koska he halusivat valehdella sen kustannukset, eivät halunneet kertoa sitä. Jo puolitoista miljardia salaisesti nostettiin sinne lisää rahaa, ties millään vivulla. Siellä on ollut Maria Oisalo, joka kummastelee, sitä, että Orpo ei tiedä, että hän on vetäneet koko Suomen kansaa höplästä. Ja tietysti tämä Matias Mäkyynen oikein moraaliseettisyyden perikuva, joka valehtelee niin kuin Sanna Marinkin ja niin kuin Rinne. Tämä on tämä, onneksi ilmeisesti ymmärtääkseni ei vielä Antti Lidman ole lähtenyt tähän valehtelijoiden kerhoon. Ehkä liiottelua hän on tehnyt, mutta toivottavasti hän ei lähde siihen. Mutta ajatelkaa, että on Matias Mykänen, joka, joka, anteeksi, Mäkynen, joka siis silmiä räväyttämättä valehtelee ihmisille ja pettää omaa puolisoaan jonkun opiskelijan kanssa ja kieltää. Ja sitten ei, ja sit antaa, että se on, ei sillä ole mitään väliä. Siis tämä on nyt tämmöinen porukka, joka arvostelee sitten tuota, vaikka perussuomalaisia. Ja itse oma moraali on lähes kaatopaikka kamaa. Ja, ja, että nukkuu oppositiossa. Että siis toisin sanoen, että Orpo ei ole havainnut, että he veti koko Suomen kansaa höplästä ja on tuhonneet meidän terveydenhoitojärjestelmän. Koska nyt siis 70 prosenttia meidän terveydenhuollon ammattilaisista, jotka on siellä sotessa, niin sanoo, että se on täydellisesti epäonnistunut, antaa sille ykkösen. Sitten kakkosen, eli melkein lähes täydellisesti epäonnistuneen, antaa noin 30 prosenttia ja vain muutama prosentti edes sitä kolmosta näissä tutkimuksissa. Ja ajatelkaa, minkälainen STT meillä on, ettei niin huomauta ollenkaan tämmöisistä. Eli kyllä pitää selvittää, kuka tämän STTn takana on, kuka on näiden kaikkien Juttujen takana. Se täytyy olla, niitä koordinoidaan, ne täytyy olla tällä tavalla hyvin yksipuolisia. Koska ei ollenkaan näistä viervasemmistosta huomaatte, voidaan sanoa mitään negatiivista. Vaikka nyt jos jossakin niin tämä sote on täys fiasko ja Orpo on hämmentynyt siitä, että hän tiennyt, että se oli niin suuri fiasko. Ja nyt nämä rehvastelee, että onko se nukkunut, kun se ei tiennyt, että me ollaan huiputettu Suomen kansaa ja, ja sot viety meidän koko äh, tuota, terveydenhuolto täyteen kaaukseen. Että nukkuuko se, kun ei se tajunnut, että mehän tämmöisen on tehneet. Ja ei STT vaan ihan pokkana esittää tällaisia, eikä kommentoi ollenkaan sitä, että kuka sen soteen on saanut aikaan. Se on vihervasemmisto ja keskusta siinä mukana ja keskustaan sitä haaveilikin. Jos haluatte minun kanssa tämmöisiäkin pohtia, niin älkääpä eikä epäröikö, tilatkaa kanavaa, ei maksa mitään ja jos tykkäsitte, peukuttakaa. Mutta tärkein asia on, että me oivallemme, miten kieroutunut tämä meidän media on, että STT-nimissä voidaan ihan pelkkää poliittista tämmöistä sanotaanko, tarkoitusmukaishakuista juttua yksipuolista esittää. Ajatelkaa, kyllä me ainakin aikanaan lapsena ajattelin, että STT tarkoittaa jotakin luotettavuutta. Ja tämä on se suuri huijaus, että mikään näistä medioista ei ole enää yhtään luotettava. Tietysti joku sanoo, onko ne koskaan ollut. Varmaan ei. Koska silloin, kun minäkin koin niitä luotettavaksi, niin se oli Kekkosen aikaa ja Kyllähän ne ketkosen pillin mukaan ne toimitukset toimii ja lehdet. Ja se, että kun meillä on hävinnyt nyt nämä varsinaisesti poliittiset eri puolueiden lehdet, ainakin hyvin pieneen on ne käynyt, niin tavallaan sitten tämmöisen puolueettomuuden tuota, verhon taakse laadetaan tämmöistä täydellistä puolueellisuutta. Oikeus ja Pitäisi olla. Kyllä meillä pitäisi olla oikeus ja vaatia sitä, että lehdistö olisi oikeudenmukainen, tasapuolinen ja jättäisi ne johtopäätökset meille, eikä että se lehdistö tekee johtopäätöksiä ja esittää meille yksipuolisia asioita niin kuin muukin valtamedia. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!